Se summa, jota me maksetaan kuukaudessa, niin se on meille tosi pieni. Sen häviämistä ei välttämättä edes huomaa tililtä, mutta se merkitys, mikä sillä on, on tosi iso. Mä oon viime vuosina kuullut todella paljon huonoja uutisia ympäri maailman siitä, minkälainen asema tytöillä ja naisilla on edelleen eri maissa. Me alettiin kiinnittää tähän erityistä huomiota varsinkin silloin, kun meidän oma tytär syntyi 9 vuotta sitten. Ja on todella, todella surullista ajatella, että kaikissa maissa tytöt ei vaikkapa pääse kouluun lainkaan. Plan kummina me halutaan parantaa erityisesti tyttöjen koulutusta. Me saadaan tosi hyvin tietoa siitä, mihin meidän tuki menee, miten monta lasta on saatu koulutettua ja mitä kaikkea kummiyhteisöön on rakennettu. Tyttöjen ja naisten aseman parantaminen ja tyttöjen koulutus parantaa koko yhteisön asemaa. Plan kummina apu menee perille.